Miksi? Miksi homot tykkää drag queeneistä? Mulla on siihen teoria. Joo, kyllä. Mies mekossa on ihan perusviihdettä. Se on kaikkien mielestä hassu. Mies naisten vaatteissa on huumoria jo jostain niin kuin mykkäfilmien ja ennen filmin keksimistä. Tää on ihan perusjuttu. Toimii aina. Mutta drag queen ei ole joku heteronäyttelijä mekossa. Drag queen on homomies, joka tekee dragia. Tän oma taiteen laji, joka kuuluu meille homoille. Heterot, älkää yrittäkö viedä tätä meiltä, koska tää on meidän juttu. Mutta miksi? Miksi drag queenit on meistä homoista niin hyvää viihdettä? Mulla on tähän yksi pieni teoria, jonka lupaan jakaa tämän videon lopussa, mutta ensiksi hieman taustoitusta. Tänä syksynä dragit on jotenkin ollut mun elämässä läsnä enemmän kuin koskaan. Mä oon itse pukeutunut kerran dragiksi, tässä kuva. Ja sitten mä oon käynyt kattoa montaa dragshowta, joista yksi, tämä. Eiköhän toivoteta meidän tämän illan tähtikuningattaret tervetulleeksi. DTMS oleva Nicole ja Tyttökullit on sellainen, jonka suunnittelussa olin hieman myös mukana. Tää on vähän niin kuin dragien vain elämää. Erilaiset dragit kokoontuu yhteen, pitää hauskaa, tekee omia juttuja, muiden juttuja. Ja koskettavinta nyt on se, että tää jäi myös Suomen ensimmäisen oikean aidon drag queenin Morganin viimeiseksi esiintymiseksi. Mulla oli kiitollinen olo, että sain olla läsnä silloin, kun Morgan oli vielä kerran lavalla. Oliko se nyt 3-4 päivää ennen hänen menehtymistään. Morgan, halusin vaan sanoa, sä varmaan istut jossain pilven reunalla, hymyillen ja korkkarit jalassa. Mä halusin vaan sanoa sulle, että kiitos, sä oot tehnyt monen elämästä paremman. Sä oot tuottanut meille iloa ja jakanut sellaista itseluottamusta ja itsetuntoa, josta me kaikki ollaan opittu. Kiitos. Mä yksin kuuntelen, kun kaukaa soi. Sä olit elänyt jo ennenkin, etkä tiennyt, kuinka pelkäsin. Sä että vertaisit tuo muihin, mutta näin. Mä syljin toisen, sua työnsin. Täysin erilaista drageilyä edustaa tietysti Show What, eli Jarkko ja Osku, jotka on kiertäneet koko maata, tehneet dragviihteistä koko kansan viihdettä. Ja nytkin tänä syksynä Aleksanterin teatteri on ihan täynnä. Varmaan pääosin heteroita. Tää on iso, kallis, hieno tuotanto. Nää on upeita taiteilijoita. Ja tekee jonkinlaista niin kuin Disney-dragia. Helppoa, kivaa. Ja varmaan se paras anti monille on ne julkisimitaatiot. Sali on täynnä lapsiperheitäkin, se on turvallista viihdettä. Suosittelen. Ja kuitenkin mulla on sellainen olo, että myöskin Show What, vaikka siinä on tullut tällaista massaviihdettä, todistaa tätä mun teoriaa. Eikä tääkään riitä. Tänä syksynä on ahminut Netflixistä myös RuPaul's Drag Racea. Ja RuPaulhan voitti tänä syksynä Emmyn, ja jotenkin jälkijättöisesti on innostunut tästä showsta. Suosittelen siinä nuorehkot, homomiehet, aivan ranteet heiluen kisaa siitä, kuka heistä olisi Amerikan mahtavin drag queen. Ohjelman tyylimalli on aika samanlainen kuin huippumalli House. Drag queeneissä on jotain todella vapauttavaa. Drag queenit uskaltaa olla neitimäisiä. Ja meitä homomiehiä on varmaan lähes kaikkia jossain vaiheessa elämää kiusattu siitä, että me ollaan jollain tavalla akkamaisia, naismaisia, kävellään naismaisesti tai jotain. Hirveintä tässä muuten on se, että myös todella monet naiset haukkuu miehiä joskus naismaisuudesta.
Siis jotenkin käsittämätöntä. Ja mä en ymmärrä, mitä pahaa siinä on, että on vähän akkamainen. Akathan on mahtavia, juhlistetaan sitä. Ja drag queenit uskaltaa tehdä tämän. Ja siksi mä luulen, että homot tykkää drag queeneistä. Ne uskaltaa olla jotain, mitä me ei uskalleta olla meidän arjessa. Drag queenit tekee taidetta siitä, mistä meitä on kiusattu. I am what I am. I am my own special creation. Homot jopa itse syrjii neitimäisiä homoja. Tää on niinku aivan älytöntä. Siis netti on täynnä deitti-ilmoituksia, jossa mies hakee miestä, joka ei ole naismainen. Niinku mitä? Se on musta niinku julkeeta syrjintää. Ja musta tuntuu, että kaikki tää ahdistus sitä neitimäisyyttä kohtaan vapautuu, kun menee kattoo dragejä. Tämä oli siis mun teoria. Tämä on vasta alku, tämä video tälle keskustelulle. Se oikea sisältö tapahtuu tämän videon alla kommenteissa. Eli mene tonne, kerro mitä oot mieltä ja jutellaan tästä aiheesta yhdessä. Mitä mieltä oot neitimäisyydestä, neitihomoista ja drageista? Kuka sun mielestä olisi muuten Suomen RuPaul? Tääkin mua kiinnostaa ihan ammatillisista syistä. Eli olisi vielä ihan kiva, jos sä tilaisit mun kanavan, koska aikuistubettajan on ihan hemmetin vaikeaa saada tilaajia. Mutta hei, nyt ei muuta kuin muista rakastaa itseäsi, koska you can't love yourself, how the hell you gonna love somebody else, can I get an amen up in here? Yeah. All right, se on moro. Nähdään pian.